Ja tässä vielä täsmennän sen, että sille herralle, jolle kysymys esitetään, niin hänellä on 2 minuuttia aikaa vastata tuohon kysymykseen, jonka jälkeen myöskin mahdollisesti toinen herroista myöskin saa vastata, mutta hänelle suodaan minuutti tuohon aikaa. Mutta ja jos kysymys on molemmille, niin sitten molemmat saa sen. Kyllä, molemmat saavat silloin 2 minuuttia aikaa vastata. Joo, täällä on kysymys kummallekin. Mitä Roomaiskirje 1.18.32 opettaa? Lukee, että sen tähden Jumala on heidän sydämensä himoissa hyönyt saastaisuuteen häpäisemään itse oman ruumiinsa, nuo, jotka ovat vaihtaneet Jumalan tuntemuksen valheeseen ja kunnioittaneet ja palveleet luotua enemmän kuin luoja, joka on ylistetty iankaikkisesti. Sen tähden Jumala on hylännyt heiltä häpeellisiin himoihin, sillä heidän naispuolensa ovat vaihtaneet luonnollisen yhteyden luonnonvastaiseen, samoin miespuoletkin luopuneet luonnollisesta yhteydestä. Naispuolen kanssa ovat kiimoissaan syttyneet toisiinsa ja harjoittaneet miespuolten kanssa riettautta ja vilintymisestään saaneet itsensä sen palkan, mitä saada piti. Eli kysymys, että mitä tämä opettaa. Ja kummallekin 2 minuuttia. Kumpi aloittaa? Mä voin vaikka aloittaa, niin jatka. Se on klassinen kreikkalaisessa kulttuurissa oleva paheluettelo, jossa Paavali kirjoittaa vältettävistä asioista ja niin Raamatun tutkimuksen näkökulmasta Paavali kirjoittaa just niistä homoseksuaalisuuden muodoista, jotka ympäröivissä kulttuureissa tunsi, jotka oli joko tämmöisen 2 eri-ikäisen taikka sitten tämmöisen alistavaan isäntä-orja-asetelmaan perustuvaa, ja minusta on ihan ymmärrettävää, että hän näki, että seurakunnissa ei tämmöistä elämääni toivoisi olevan. Niissä paheluetteloissa joskus aina on noita haureuteen liittyviä tai tämmöisiä seksuaalikäyttäytymiseen liittyviä asioita ja joskus muita, mutta jostain syystä me nykyihmiset annetaan painoa eniten niille seksuaalikäyttäytymiseen liittyville asioille, joita meidän kristittyjen pitäisi tutkistella, miksi me tehdään näin ja pitäisikö meidän itse asiassa painottaa niitä muita enemmän, koska ne on vielä ajattomampia. Kiitos. Niin, siis tässä Paavali luo yhteyden Jumalan tuntemisen ja sitten seksuaalisen käyttäytymisen välillä. Eli siis kun tämä kristillinen Jumalan käsitys on se, että Jumala on luonut maailmankaikkeuden tyhjästä ja silloin tämä aineellinen todellisuus on myös hyvää ja siitä sitten seuraa tämä seksuaalimoraali, avioliittomoraali, niin näissä pakanallisissa uskonnoissa, joissa ei ole tällaista jos ei ole tällaista jumalakäsitystä, niin niissä sitten ne ei pysty ikään kuin perustelemaan sitä avioliiton pyhyyttä samalla tavalla, koska jos sulla on joku panteistinen käsitys, niin esimerkiksi, ja yleensäkin näissä pakanan uskonnoissa, niin kun häivytetään nämä sukupuolisuuden ja seksuaalisuuden rajat juuri sen tähden, että varjellaan sitä ihmistä syyllisyydeltä, niin siitä sitten seuraa, että ei pystytä ylläpitämään tämmöistä ikään kuin avioliittomoraalia, jonka valossa kaikki ihmiset tulee syyllisiksi. Kukaan ei kestä sitä taakkaa ilman sitä Kristuksen anteeksiantamusta. Lyhyesti sanottuna mun mielestä se on se, mitä Paavali tässä sanoo. Kiitos. Seuraava kysymys.
No niin, me ollaan nyt yritetty vähän jaotella näitä, mutta täällä on nyt tällaisia muutama kysymys, jotka on vähän hyvin laajoja, mutta ehkä tämä, mutta täällä olisi muun muassa kummallekin kysymys, mikä on Jumalan tahto yleisesti ja voiko ihminen ymmärtää, miksi joku kehotus on annettu? Ja siinä niin rippikoululaisille opetan ja itsekin ajattelen, niin kuin luterilainen ajattelu, mitä kuvasin, on se, että niin kuin Jumala on antanut meille oman tunnon ja järjen ja raamatun, ja jos raamatussa lukee joku jae, niin se on hyvä suuntaviitta, mutta sitten kun kävelen siihen suuntaan, ja jos siinä tulee joku ihminen vastaan, niin pysähdy en kävele hänen yli, jos se raamatun niin kuin sana sanoisi, että näin vaan niin järjen ja oman tunnon ja raamatun sanan valossa jokainen joutuu meistä punnitsemaan vastuullisena ihmisenä, että mikä olisi oikea tie. Ja valitettavasti ei ole tämmöistä, televisiolle on helpot käyttöohjeet, mutta elämälle ei ole helppoa käyttöohjetta, mutta niin pitkään kuin kristitty kuuntelee Jumalan ääntä ja omaa tuntoa ja yrittää käyttää päätään, niin kuitenkin enemmän mennään oikeaan kuin väärään. No mä voisin semmoisen tuohon lisätä siis, että Paavalihan itse sanoo, että se Jumalan olemus on jotakin sellaista, jota me ei voida olla näkemättä. Ja myöskin, että jokaisen meidän olemukseen on myöskin kirjoitettu se Jumalan moraalilaki. Että itse asiassa ihminen ei voi olla tietämättä perustotuuksia Jumalasta ja myöskään moraalista, koska ne on kirjoitettu siihen, että me ollaan Jumalan kuvaksi luotuja. Se ainoa on se, että meillä on itsepetostaipumus. Eli me helposti sitten tulkitaan asiat niin, että mä en ole tehnyt mitään väärää. Ja siihen me tarvitaan sitä raamatun sanan apua, että mä uskallan, ja anteeksiantamusta, että mä uskallan kohdata sen totuuden itsestäni. Kiitos. Seuraava kysymys. Täällä on tämmöinen kysymys molemmille, että mikä on Lutherin mukaan tärkeimmät VT:n kirjat ja kirjeet ja miksi? UT vai VT? VT:ssä ei hirveästi kirjeitä. Anteeksi, UT:n. Joo. Molemmille varmasti tarkoitettu kysymys. Niin. No, Lutherillehan oli ne, jossa uskon vanhurskauden ajatus ilmenee, roomalaiskirje, ensimmäinen Pietarin kirje. Siitäkin uskaltaisin sanoa, että kun siellä ensimmäisessä Pietarin kirjeessä on sekä vahvasti niin kuin uskon vanhurskauteen liittyviä ja sitten näitä eettisiä ohjeita, että hänelle kyllä varmasti nimenomaan ne uskon pelastuksen luvut oli tärkeimpiä. No varmasti niin kuin etiikassa näkyy Galatalaiskirjeen kristityn vapaus, että 5. 6. luku, niin niillä on iso merkitys. Ja sehän johtaa, niin kuin, että luterilaiset ollaan siksi jotakin mieltä, että tavallaan sieltä painottuu tietyt kohdat. Ja just noissa roomalaiskirjeissäkin ne on ne uskon vanhurskautta, sitä, että syntinen saa tulla Jumalan luokse, niin kaikki, missä ne korostuu, niin on merkittävällä siellä. Et nythän siis varmaan saattelee Lutherin vaikutusta, niin mä luulisin, että hänen galatalaiskirjan selityksensä on ollut kaikkein vaikuttavin, koska mä muistelen, että jopa John Wesley tuli uskoon sen kautta. Siis että toisin sanoen, kun siellä, mullekin on ollut hirveän tärkeää galatalaiskirjan selitys, kun siellä korostuu nimenomaan se syntisen vanhurskautus, koska ilman sitähän mä en uskalla edes pitää kiinni Jumalan laista. Mä alan paeta sitä, että sen puolella se on niin olennainen. Kiitos. Seuraava kysymys. Okei, täällä otetaan vielä yksi kummallekin ja sitten tykitetään vähän toisillenne kysymyksiä, mutta täällä olisi vielä kummallekin, että Juudan kirja puhuu siitä, että tulisi taistella sen uskon puolesta, joka on pyhille kertakaikkisesti annettu,
Johanneksen kirje puhuu niistä, jotka menevät yli Kristuksen opin. Kuuluuko käsitys ihmisen seksuaalisuudesta näihin edellä mainittuihin uskon ja Kristuksen oppiin? No mun mielestä kuuluu, siis koska se liittyy Jumalan kuvaan. Toisin sanoen kristiuskohan poikkeaa juuri, voisiko sanoa, kaikista muista uskonnoista, niin kuin tässä kohdassa, koska se avioliittokäsitys tulee tästä pyhästä kolmiykseydestä. Eli se siitä saa sen pyhyytensä, koska se itse asiassa me ei voida ymmärtää mun käsityksen mukaan pyhä kolmiykseyttä muuta kuin avioliiton kautta. Siis ihmiset, jotka yrittää sitä ymmärtää loogisesti, että miten 3 voi olla 1, niin ne menee ihan harhaan, koska se ydinä on siinä, että pyhä kolmiyksiys, sen ykseys perustuu siihen rakkauteen, mikä on heidän välillään se ikuinen, pysyvä, kokonaisvaltainen rakkaus. Se tekee heistä yhden Jumalan. Ja sen me voidaan ymmärtää niin kuin avioliiton kautta. Niin, minun pitäisi melkein nähdä se kysymys, että osaisi vastata oikein, mutta siis, että sinällään tavallaan Kristuksen oppiin että niin kuin, kyllähän avioliitto tavallaan toisaalta elämän tarkoituksen merkityksen kannalta on keskeinen, mutta se, että yksin elävä ei menetä mitään Jumalan, että jos et löydä kumppania elämässä, niin ei sinun uskon elämä kristittynä jää siitä vajaaksi, että elät koko elämän yksin verrattuna siihen, jolla on se onni, että on löytänyt puolison. Että niin kuin, ei viimeisellä portilla kysytä sitä, mutta mä saatoin ymmärtää, niin kuin, ja varmaan ymmärsinkin niin väärin, mutta niin kuin minun mielestäni se, että me yritämme rakastaa ja elää toista varten, se on kristiuskon ihan keskiötä sille rakkaudelle, joka etsii toisen etua, mutta se, että tapahtuuko se, jos on perhe tai koti, niin siellähän se pitää myös tapahtua, mutta jos se ei satu olemaan, niin sitten kaikkialla muualla tee sitä, että niin, en ole, ehkä vastasin vähän ohi, mutta... Kiitos. Rikulle kysymys. Mikä perusteella kristillinen avioliitto ei ole pyhempi kuin muut parisuhdemallit? Suissa näin Riku muistaakseni sanoi. Joo, tämä tulee ihan Lutherilta, joka kristityille kirjoitti, että kuvitteletteko, että teidän elämänne niin kuin on se, taikka että teidän avioliittonne on sen takia pyhempi, että teidät on suurin seremonioin siihen vihitty, että näin ei ole, vaan monien pakanien vai mitä ei kristittyjen, kumpaa mitä termiä hän käyttikin, niin avioliitot on parempia kuin monien kristittyjen, että ainut mitä kristittynä voit tehdä on se, että tuot sen avioliittosi yhä uudestaan Jumalan käsiin ja hän voi siinä sitten auttaa, että sinulla on voimaa rakastaa. Ja sehän nyt Dostojevskille ja itsellekin on tärkeä teologinen ajatus, että niinkään sen tietämiseen, mikä on oikein, me ei tarvita niin paljon Jumalan apua kuin siihen, että meistä olisi niin kuin voittamaan omaa itsekkyytemme ja rakastamaan toista. Siihen me niin kuin ennen kaikkea maailmassa tarvitaan Jumalan apua, että ilman sitä me emme sitä voita. Että tavallaan Luther kyllä ajatteli, että jos aviopari tuo sen avioliittonsa Jumalan käsiin, niin sitten sillä on huomattavasti paljon paremmat mahdollisuudet menestyä, mutta pelkkä seremonia ei siinä auta. Siis mä ajattelisin kyllä, että tai korostaisin sitä, että itse asiassa niin kuin avioliiton merkitys ei oikein, niin kuin me nähdään meidän kulttuurissa nyt, niin avioliiton merkitys ei säily. Ihmiset ei pysty ymmärtämään sitä, jos ne menettää käsityksen kristillisestä Jumalasta. Koska se avioliitto jotenkin sitten menettää sen ytimensä, jos ei sillä ole tätä
jumalakäsitystä pohjana. Kiitos. Okei, no Tapio, kysymys sulle. Kannattaako Kinseyn raporttia tuoda esiin, jos se on jo vanhentunut? Eikö ole KO-asiasta uudempaa tutkimusta? No siis pointtihan on niin kuin se, että Kinseyn tutkimus lapsen seksuaalisuudesta, niin hän esitti sen näin, että hän on ensimmäisen kerran todistanut empiirisesti, että lapsen seksuaalisuuteen kuuluu tämmöinen orgasmiin tähtäävä ikään kuin seksuaalisuus. Niin miksi sitä kannattaa tuoda esiin? Koska se edelleen on pohjana meidän seksuaalikasvatukselle. Ja uudempaa tutkimustahan, siis tuommoista tutkimustahan ei kukaan voi tehdä, koska sehän on rikollista. Toisin sanoen, siinähän käytetään lapsia täysin niin kuin hyväksi, koska jos katsotaan niitä Kinseyn taulukoita, niin sehän kertoo, että miten monta orgasmia oli 4 kuukauden ikäisellä lapsella vaikka, tai 4 vuoden ikäisellä lapsella 24 tunnin aikana. Eli siis miten monta kertaa lapsi reagoi, kun sitä seksuaalisesti kidutettiin 24 tuntia käytännössä. Siis eihän semmoista voi kukaan tehdä. Siis ainakaan julkistaa. Kinsey ikään kuin pääsi läpi siitä, siis se meni läpi sormien. Ja osittain siis hän pelasi sen pelinsä. Eikä se ole sillä tavalla vanhentunut se tutkimus, että edelleen Kinseyn aineistoa käytetään tutkimusten pohjana. Siis juuri sen tähän, että koska kukaan ei voi kerätä semmoista aineistoa enää. Siis se on niin kuin lähtökohtaisesti täysin niin kuin perverssi tutkimuseettisesti. Miksi mä tuon sitä esiin? Koska jos te katsotte maailman terveysjärjestön seksuaalikasvatuksen standardit Euroopassa ohjekirja, niin siinä te näette, että jo lapsia 0-4-vuotiaita pitää opettaa tämän tyyppisiä seksuaaliseen niin kuin viedä tähän seksuaalisoivaan suuntaan. Eli he on täysin sisäistänyt sen. Ja Kinsey-instituuttihan edelleen vaikuttaa, ja Kinsey-instituutin nykyiset, tai siis Kinsey-instituutin tutkijat on meidän nykyisen THL:n tukeman maailman terveysjärjestön seksuaalikasvatuksen standardit Euroopassa, niin he on sen lähteitä. Ja Siekus-instituutti on saanut inspiraationsa Kinseyltä, että sitä ei voi pyyhkiä pois sen enempää kuin Freudia voi pyyhkiä pois. Kiitos. Bucht, voitte antaa minuutin vastauksen aloittaa. En osaa vastata. Selvä. Seuraava kysymys. Rikulle kysymys. Syntyvätkö kaikki avioliittoon kelpaaviksi? Ja mitä avioliitto kuvastaa Kristuksen ja seurakunnan välillä? Mulla on äiti on erityisopettaja, ollut harjaantumisluokalla aikanaan jo kutsuttiin sillä nimellä ja niin vaimo on erityisopettajana autismiluokalla ja toivoisi kehitysvammaisten leiriä pitäessä on huomannut, että heilläkin on unelma monella avioliitosta ja jotkut saa sen jopa Suomessa laillisesti solmia, mutta tosi vaikean kautta. On varmaan ihmisiä niin kuin tämmöisistä syistä, joilla todellisuudessa ei löydä nykyisin meidän Suomessa todellisuudessa siis iso osa ihmisistä ei löydä, vaikka varmaan voisivat elää avioliitossa. Se, että me tekniset laitteet tulee meille, tekoäly vastaa aina niin kuin siltä toivoo, mutta ihminen ei vastaa, niin meidän kyvyt tulla toimeen toisen kanssa, jolla on erilainen tahto, heikkenee. Siis että varmaan on niin kuin eri syistä emme osaa toisen kanssa elää, se tulee vaikeammaksi lajiksi. Ihmiset myös unelmoi jostain ongelmattomasta puolisosta, jota ei ole löytyvässä, koska me ollaan kaikki jotenkin vaikeampi kuvitellaan, niin se menee yhä vaikeammaksi se, että osaamme elää toisen kanssa koko elämän. Mutta luulen, että Jumala on antanut kyvyt hyvin monille ja toiveenkin siitä, että osaisi jonkun kanssa elää. No mun suurin ongelma on siis siinä, että itse asiassa nykyinen seksuaalikasvatus niin kuin ei luo edellytyksiä avioliitolle, vaan se itse asiassa vie nuoria sellaiseen holtittomaan seksuaaliseen elämäntapaan, joka heikentää
onnellisia avioliiton edellytyksiä. Tämä on se mun peruskritiikki. Kiitos. Tähän niin kuin äskeisen kysymyksen liittyen kysytään Rikulta toinen kysymys tähän putkeen. Raamatussa ylin ja ainoa esimerkki avioliitosta on Jeesus sulhanen ja seurakunta morsian. Efesolaiskirjassa miehelle ja vaimolle annetut omat erilaiset roolit täydentävät toisiaan. Miehen ja naisen välinen avioliitto on esikuva siitä suhteesta, mitä Jumala haluaa ihmisen kanssa. Miten nämä kaikki asiat voivat täyttyä samansukupuolisessa liitossa sinun mielestäsi? No siinä, jos katsoo 1800-luvun vihkikaavoja, taikka vaikka Bonhoefferin teologiaa, niin nykyihminen ja kirkko monessa kokee, että onpa ajankohtaista asiaa, mutta sitten todellisuudessa nykyisin avioliitto, miehen ja naisen rooli koetaan niissä tasavertaiseksi. Kaksi tasavertaista ihmistä sitoutuu toisiinsa avioliitossa ilman, että miehellä on niin kuin perheen pään asema. Ja itse asiassa aika iso osa konservatiivisemmistakin on kokenut, että tämä on itse asiassa ihan oikeaan suuntaan, että nyt kun ei ole enää patriarkaalisia rakenteita, niin naiset osaa toimia monessa tehtävässä fiksuja ja paremmin kuin me miespuoliset. Ja kun, että meille ei ole vaikeaa muuttaa avioliiton teologiaa ja sukupuolten välistä ihmiskäsitystä, niin on vuosituhansien ja satojen ajalla tapahtunut. Meille on vaikeaa muuttaa tapojamme. Se, että kirkosta astuskin kaksi samaa sukupuolta olevaa, niin sitten tulee, että tämä nyt meni rajan yli, vaikka sitten teologia itse asiassa koko ajan elää sen mukaan hiukan. Sanotukset vaihtuu sen mukaan, miten me ajatellaan miestä ja naisesta. Ja siinä se on muuttunut tosi paljon, että niin kuin, kuinka me miehen ja naisen rooli ymmärretään. Luterilaisessa kirkossa löytyy aika vähän niitä, jotka Raamatun mukaisesti haluaa ajatella, Raamatun kirjaimellisen muodon mukaisesti haluaa ajatella miehen ja naisen rooli. Ja minusta siinä kohti se on aikaansa sidottua ja se on kahden tasavertaisen ihmisen avioliitto. Siis tämmöinen homoseksuaalisesti suuntautunut henkilö kuin Doug Mainwaring, niin hän on kuuluisa siitä siis, että hän kritisoi kirkkoa siitä, että se ei tarjoa niin kuin homoseksuaalisille ihmisille niin kuin heteroseksuaalisen avioliiton vaihtoehtoa. Eli siis Doug Mainwaring, hän eli aluksi heteroseksuaalisessa avioliitossa, sitten hän erosi vaimostaan ja alkoi elää homoseksuaalisessa suhteessa. Sitten hän palasi takaisin niin kuin vaimonsa luo, koska siis lapset alkoi oireilla. Ja hän sanoi, että homoseksuaalikaan ei löydä sitä samaa täyttymystä niin kuin esimerkiksi kahden miehen välisessä suhteessa, kuin minkä se voi löytää miehen ja naisen välisessä suhteessa. Ja että kirkon pitäisi pitää yllä tätä näkökulmaa, mikä on se raamatullinen näkökulma. Kiitos. Okei, no otetaan väliin sitten kummallekin kysymys. Miksi rakkauden mainitsemista Raamatussa käytetään perusteena sukupuolineutraalille avioliitolle, vaikka alkukielessä parisuhdetta tai seksuaalisuutta tarkoittavaa rakkautta mainitaan tuskin ollenkaan? No mun mielestä johtuu siis siitä, kun Paavalihan puhuu tämmöisestä käsitteestä kuin laittomuuden salainen vaikutus. Toisin sanoen, nythän se rakkauden sanoma, mikä on evankeliumissa, ja yleensäkin nämä keskeiset arvot, ihmisarvo, ihmisoikeudet, yhdenvertaisuus, tasa-arvo, ne on kaikki niin kuin nousee tästä kristillisestä jumalakäsityksestä, jonka mukaan jokainen ihminen on luotu Jumalan kuvaksi. Jumala rakastaa jokaista ihmistä riippumatta hänen ominaisuuksistaan. Niin silloin kaikki nekin suuntaukset, jotka on siis tuhoavia, niin niiden on pakko vedota näihin arvoihin ja vääristää ne. Koska eihän tietenkään voitaisiin ajaa siis niin kuin mitään edes tuhoavia ohjelmia, jolle ei vedotaisi ihmisen niin kuin moraalitajuun ja johonkin sellaiseen, mikä on hyvä. Eli siis se
Paavalin Tessalonikalaiskirjan ideahan on se, että mitä pitemmälle aika kuluu, niin sitä taitavammaksi myös pahuuden voimat tulee hämäämisessä. Ja niiden on pakko käyttää siis Jeesuksen tuomia totuuksia vääristyneessä muodossa saadakseen kannatusta ideoille. Ja tämä on koko antikristuksen idea itse asiassa. Niin koko Raamatussa on aika vähän niin rakkaudesta nimenomaan puhutaan muussa muodossa kuin seksuaalisessa muodossa. Se näkyy vaikka vihkimissä olevissa Raamatun kohdissa, niin siellä on todella vähän semmoisia, jotka viittaa lauluja lukuun ottamatta kahden ihmisen ruumiilliseen kiinnostukseen toisistaan ja myönteisessä mielessä siis. Siksi on minusta luontevaa, että kun kuitenkin siellä on se taustavire, että Jumala on luonut ihmisen rakastamaan ja kaipaamaan rakkautta ja yhteys toisen kanssa on niin kuin se ihmisen paikka, niin niitä käytetään niin heteroseksuaalisen kuin minkä tahansa muun ihmissuhteen pohjana niitä rakkauden kuvauksia. Kiitos. Rikulle kysymys. Voiko moniavioisuuden sallia? Jos ei, mikä erottaa sen samaa sukupuolta olevien avioliitosta, jos kaikki osapuolet suostuvat ratkaisuun? No itselle tuo niin kuin vieras asia itselle on niin kuin helpompi mieltää, että kahden ihmisen halusta sitoutua toisiinsa eli iäksi, niin siinä on paljon samaa kuin omassa ja vaimoni avioliitossa. Työyhteisöstä tiedän, että parityöskentely on paljon helpompaa kuin työyhteisön hyvinvointi, että minun on vaikea kuvitella, koska en myöskään tunne yhtään polyamorista perhettä, niin että olisi tasapuolinen useamman ihmisen perhe. Mutta jos minut pyydettäisiin kasteeseen kastamaan sen perheen lapsi, niin kastasin ja kehottaisin kasvattamaan kristillisesti, opettamaan mitä Jeesus opetti, enkä siinä tilanteessa lähtisi sanomaan, että teidän elämä ei vastaa yhtään sitä, mitä itse pääni sisällä ajattelen. Mutta minusta niiden välillä on aika oleellinen ero, mutta minä ehkä olen vanha-aikainen. Niin, no siis moniavioisuus tietysti, niin kuin me tiedetään muslimimaista, niin siellä ne naiset kritisoi juuri sitä, että se syntyy valtavia jännitteitä. Tai siis lapset, jotka kasvaa niissä kodeissa, niin kokee ne valtavat jännitteet. Siis. Ja me nähdään se Raamatussakin, kun Raamatussahan on näitä moniavioisia. Siis toisin sanoen se kiista, mikä on vaikka Jaakobin vaimojen välillä, esimerkiksi se kilpailu, niin me nähdään sen ongelmallisuudet. Et nythän siis tietysti samaa sukupuolta olevien suhde, niin se on, voisiko sanoa, metafyysisesti ihan erilainen. Et sitä, mä en itse, siis se ei ole metafyysisesti niin kuin, siis siinä mielessä, siinä ei synny sitä yhtä lihaa, siis siinä ei synny sitä yhtä orgasmia, joka voi synnyttää uutta elämää. Et sen puolesta on ihan erityyppinen asia, siis voisiko sanoa. Kiitos. Okei, no sitten otetaan välillä Tapiolle kysymys. Puhuit tulevasta kehityksestä, että seksuaalinen moraalittomuus kasvaa, kun luovutaan aina vain lisää normeista. Minkä näet edeltävänä luopumuksena, että tänä päivänä jo puhutaan samaa sukupuolta olevien avioliitosta? Mistä siis on tähän pisteeseen tultu? No siis, niin kuin mä totesin, niin siis tämähän ei ole siltä tavalla mikään uusi idea. Et sehän on ollut jo siis esimerkiksi niin kuin Rooman valtakunnan aikana siis se ajatus, toisin sanoen, että tämä sukupuolieron poistaminen, kun se kuuluu tähän pakanallisuuteen, niin kuin tämä Mirka Eliade siis sanoo, siis,
että se pakanuus, kun se etsii sitä ykseyttä, juuri sen tähden, että se ihminen pääsisi syyllisyydestä, niin silloin siitä seuraa sitten näiden kaikkien erottelujen poistaminen, siis sen heteroseksuaalisen ja homoseksuaalisuuden eron poistaminen, sukupuolieron poistaminen. Eli että se vaan on, se on ikään kuin ikuinen lainlaisuus. Niin kuin mä sanoin, että tämmöistä avioliittoa ei oikein pysty ymmärtämään muuta kuin kristillisen kolminaisuusopin pohjalta. Et sitä ei ilman, koska sitten, jos lähdetään siitä, että seksuaalisuus on jotakin sellaista, mikä tuo ihmisille esimerkiksi nautintoa, niin sitten se hajoaa täysin. Kaikki normit hajoaa siinä samalla. Ja sitten se vaan menee asteittain sen mukaan, kuin miten yhteiskunta pystyy hyväksymään, ja nyt ne muutokset nopeutuu. Mutta toisaalta mä luulen, että on tulossa sellainen niin kuin vastareaktio nyt, koska aina kun lisääntyy tämä seksuaalinen holtittomuus, niin tietysti lasten ja nuorten pahoinvointi kasvaa. Niin kuin me nähdään Suomessa tutkimukset, joka vuosi tuo lisää sellaista infoa, että lapset ja nuoret voi yhä huonommin. Ja se johtuu siis mun mielestä suoranaisesti juuri siitä, että kodit hajoaa. Jätä väliin. Rikulle kysymys. Kerrot pitäväsi sateenkaarimessuja. Mitä tämä tarkoittaa? Onko sateenkaariliikkeellä jotain aatteita kautta arvoja, joita et allekirjoita? Miksi? No siis sateenkaarimessuja pidän, ja pappina on ehkä eka, missä törmäsin tähän, oli, että meillä oli raamattupiiri, jossa yksi nuorten aikuisten raamattupiiri, missä yksi oli kertonut sitten ryhmälle, että hän on homoseksuaali, ja hänet oli ajettu siitä ryhmästä pois, että me ei voida sinun kanssa tutkia raamattua, ja sitten perustivat meidän alueelle sateenkaariraamattupiiri, jossa kävi ehkä 3-4 ihmistä. Ja hän koki, että hän haluaa joidenkin kanssa tutkia raamattua, ja sitten siinä sai näin tehdä. Ja meillä on seurakunnassa ihmisiä, jotka ei uskalla puolisonsa kanssa tulla messuun, koska pelkäävät, että niin kuin joku heille jotakin sanoo, vaikka minusta toivoisin, että näin ei kävisi normaalimessussakaan, mutta sitten niin, kuitenkaan eivät uskalla tulla, ja siksi on näitä, ne on pieniä tapahtumia, mutta ajatus sillä, että sinne voi tulla puolisonsa kanssa ihan normaalin sanan ja sakramentin ääreen. Toki sitten itse on, siis onhan sitä sanottu, että meillä myös nämä liberaalit aatteet esiintyy tämmöisenä uuspuritaanisuutena, jossa yritetään vaientaa kaikki kriittiset äänet, niin siinä tietysti koen vierautta, että minusta kaikki puritaanisuus, jossa ajatellaan, että on väärin ajattelevia ihmisiä ja maailma muuttuu vaan vääränlaisia ihmisiä tai väärin ajattelevia ihmisiä ja maailma muuttuu paremmaksi vain, jos heidät saadaan pois, niin ne koen vähän epäkristillisiksi ajattelumalleiksi, ja sitten on liberaalissakin suunnassa sitä, jossa ajatellaan, että pitää saada kaikki väärät ajatukset siivottua pois yhteiskunnasta, jotta meillä on hyvä olla, ja sitten kuitenkin pitäisi osata elää niidenkin kanssa, kellä on hassut ja jopa satuttavat ja mielipiteet, niin siihen koen vierautta. Kiitos. Tässä oli tämä kysymys vielä, että onko sateenkaariliikkeellä jotain aatteita kautta arvoja, joita et allekirjoita, ja miksi? Sateenkaariliikkeellä? Joo. No siis minusta sateenkaariliikkeessä on niin monenlaisia ihmisiä, että kaikilla ei ole tuommoista ajatusta, että ne, jotka on meitä vastaan kriittisiä, niin heillä ei saa olla mitään ääntä, mutta sitten siellä on ihmisiä, jotka niin mielellään, jos saavat valtaa, niin vievät niin kuin, myös siinä mielessä, että niin se tila häviää, niin sen koen, ja mitenkä se voisi olla, että niin kuin heille olisi tilaa, ja niin kuin kun heihin
suhtauduttaisiin kunnioittavasti ja sitten samalla aikaa olisi tilaa myös sanoa, että no, minä koen tämän vieraaksi. Niin kuin minun isä sanoi, että hänen aikanaan on muuttunut ihan hirveästi maailma näissä asioissa, että ollut niin kuin tautiluokitukset ja laittomuudet, ja nyt hän pikkuhiljaa yrittää oppia ajattelemaan, että tämmöistäkin on olemassa ja niin, pärjätä sen kanssa, mutta sitten hän teologina sanoi, että hänestä nyt olisi sivistymätöntä ajatella, että se olisi uskon keskusasia, että niin kuin, uskon keskusasian pitäisi olla joku ihan muu. Niin mä toivoisin, että siis kirkko ehkä, nyt mä ymmärrän mitä Riku ajaa takaa tuossa, että meidän täytyy kohdata ihmiset kaikessa vajavaisuudessa ja heikkoudessa, mutta sen hintana mun mielestä ei saisi olla se, että me luovutaan siitä normista, että me luovutaan siitä ikään kuin opista ja siitä opetuksesta, mitä Raamattu antaa, koska se on kuitenkin sen, myöskin sille ihmiselle, niin kuin mä otin tämän Doug Mainwaringin esimerkiksi, että kun hän on sitä mieltä, että nyt kun kirkko menee liian pitkälle tuossa, niin se ikään kuin esittää, että homoseksuaalit on niin sidottuja siihen omaan ikään kuin suuntautumiseensa, että heillä on muita vaihtoehtoja. Eli tämä viesti on mun mielestä, ja hänenkin mielestään, niin se on hyvin epäedullinen. Se ei tee oikeutta sille, että heidän, voisiko sanoa siis myöskin homoseksuaalisen ihmisen vapaudelle toteuttaa itseään niin kuin erilaisissa, myöskin niin kuin kristillisen avioliiton piirissä, voisiko sanoa näin. Kiitos. Se olisi mun mielestä hyvä pitää esillä. Okei, no niin. Tässä on vähän samaa kysymystä, tämäkin on Rikulle. Miksi ihmeessä sateenkaari-ihmisille pitää olla omat messunsa? Sehän vain edesauttaa vastakkainasettelua. Ja toisena kysymyksenä 1. Korintolaiskirje 6, 9-10, lista synneistä, joista on tehtävä parannus. Mitä mieltä olet tästä? No se jälkimmäinen, se on ihan samanlainen kuin se ensimmäinen roomalaiskirjeen kohta. Ja viime vuonna oli vielä Lapua-hiippakunnassa tilanne, jossa usea pappi kieltäytyi kastamasta lasta perheessä, jossa oli 2 samaa sukupuolta olevia. On hautajaisia, jossa ei kehtaa se ihmisen tosiasiallinen puoliso sanoa papille, että hautaat minun puolisoa, vaan esittää, että on kyse ystävästä, koska pelkää, että se pappi niin kuin sanattelee sitten tuomion sanat ja ikuisen kadotuksen sille pahimmillaan. Niin se, sitten heti kun näitä ilmiöitä meillä ei ole, niin ei tarvitse sateenkaarimessua, mutta koska niitä tosiasiallisesti meidän ympäristössä on, niin siksi vielä joutuu järjestämään. Niin, no mä joutuisin ehkä toistaa itse että se totuus, minkä Jeesus on opettanut, niin se, vaikka se ikään kuin on kritiikki olisi mua vastaan, niin kuin se on monessa kohdassa, niin se on silti tekee mulle hyvää. Kiitos. Tapiolle kysymys. Miten meidän kristittynä mielestäsi tulisi kohdella homoseksuaaleja? No tietysti siis homoseksuaalit on Jumalan kuvaksi luotuja ihmisiä. Nythän siis meidän ajan yksi suuri virhe on siis ikään kuin määritellä ihmiset seksuaalisen suuntautumisen perusteella. Eihän se ole se ydinasia ihmisessä. Se on oikeastaan semmoinen, eihän me olla kukaan niin kuin seksuaaliset suuntautumiseltaan välttämättä täysin niin kuin eheitä, voisiko sanoa näin. Siis että, koska se eheä seksuaalinen suuntautuminen olisi sitä, että ihminen ikään kuin sille, että se ongelmattomasti eläisi siis siinä yhdessä puoliso-uskollisessa avioliitossa, sillä ei koskaan tule mitään muita edes kiusauksia. Siis tämähän olisi se ihanteellinen tilanne, mutta eihän sitähän harvoilla. Eli toisin sanoen ei se seksuaalinen suuntautuminen ole se, mikä meitä määrittelee, vaan siis se, että me tullaan Jumalan kuvaksi. Se on se ihanne. Ja sitten me eri tavalla siitä epäonnistutaan, ja se homoseksuaalinen ihminen
niin hänellä on omat kamppailunsa ja meillä heteroseksuaalisilla omamme. Siis ei siinä silleen, ei sitä kannata ehkä niin kuin fokusoida, ei se ole se, mikä määrittelee ihmistä niin kuin olennaisemmalla tasolla. Lähimmäisenä ja kanssakristittynä en suhtaudu heteroseksuaalina, vaan lähimmäisenä ja kanssaihmisenä, ja en yksin elävänä, vaan lähimmäisenä ja kanssakristittynä, ja se on yksi asia muiden joukossa. Kiitos. Noniin, joo. No Riku, täällä on sulle taas kysymys. Oletko valmis vihkimään naisparin tai miesparin kristilliseen avioliittoon, kautta oletko jo tehnyt niin? En ole tehnyt. On siis kirkolliskokouksessa toivon, että toukokuussa päästäisiin siihen ratkaisuun, että meidän luterilaisessa kirkossa tiedän, että muihin kirkkokuntiin sitä ei tule vuosikymmeniin, ja meidänkään kirkkokuntaan todennäköisesti ei helposti saa 3/4 enemmistöä, mutta niin minä kurkkasin tuolta, siellä oli myös kysymys, onko homous syntiä, ja niin jos ajattelisin, että homoudessa on kyse niin kuin irstaudesta ja äärimmäisten seksuaalisten kokemusten hakemisessa, niin en puolustaisi mahdollisuutta vihkiä, mutta kun ajattelen, että siinä on samanlaisessa pyrkimyksessä kuin siinä, että yritän takkuille vaimoni kanssa elää tätä elämää ja jakaa sen toisen kanssa, niin sitten ajattelen, että no saa ne muutkin tähän vaivaan lähteä, jos ne haluavat oikeasti. Ja niin mullahan on vaikkapa niin kuin entisissä rippikoululaisissa semmoisia, jotka saattaa minulta milloin vaan sitä kysyä, ja toivon, että kirkko saisi yhteisen päätöksen, niin minulla olisi helppo toimia niin sitten siinä tilanteessa. Niin mä ainakin toivon, että kirkko, siis tämä Suomen luterilainen kirkko ei koskaan ala vihkimään samaa sukupuolta olevia paroja, koska siis silloin ei ole kysymyksessä avioliitto, koska avioliitto, niin kuin tämä Jeesuksen mukaan on se, että nainen ja mies tulee yhdeksi lihaksi. Siis toisin sanoen muodostaa organismi, joka voisi luoda uutta elämää. Ja siis silloin, toisin sanoen tämä avioliitto, miksi se on erillinen instituutio, niin se tulee juuri tästä, että kun siitä suhteesta voi syntyä lapsi, niin se avioliittoinstituutio tarvitsee erityisen suojan, koska sehän on aika vaativa tilanne, siis kun se lapsi syntyy. Siis sehän tavallaan, siihen sisältyy niin paljon odottamatonta ja arvaamatonta ja vaikeasti hallittavaa, ja siinä tarvitaan erilaisia, ihmiset tulee hyvin haavoittuvaksi. Niin toisin sanoen sen tähden mä näkisin, että ja myöskin se, että jos vihitään, niin kuin siis, ikään kuin nostetaan samalle tasolle saman sukupuolta olevien suhde kuin naisen ja miehen avioliitto, niin silloin joudutaan niin kuin periaatteen tasolla kieltämään lapsen oikeus isään ja äitiin. Ja tämä on loukkaus niin kuin lapsen moraalitajua vastaan myöskin, ja monet lapset, jotka elää tässä tilanteessa, niin kokee sen loukkauksena. Kiitos. Rikulle kysymys. Jos sukupuolineutraali avioliitto tulee mahdolliseksi kirkossa, onko se ristiriidassa Raamatun kanssa? No itse just ajattelen, että se on Raamatun sanoman mukainen, mutta Raamatun kirjaimellisen tulkinnan kanssahan se on ristiriidassa, ja sitä yritin siinä alkujohdannossa, että niissä kirkkokunnissa, joissa on kirjaimellinen Raamatun tulkinta, se nähdään ihan mahdottomana asiana. Ortodoksit, katoliset saattaa ajatella, että kohtaamme uuden asian, johonka sinällään aiemmat kirkolliskokoukset ei ole ottanut kantaa, mutta me ei ole näin ennenkään tehty, niin me ei tulla näin vastakkaan tekemään. Siis että yksittäisiä katolisia on, jotka saattaisi ajatella, mutta ei siellä tule tavat muuttumaan niin kuin naispappeuden suhteen. Ehkä naispappeus saattaa jonakin päivänä muuttua, kun ei saada enää pappeja, mutta niin, että juuri kun ajattelet, että jos Raamatun sanomaa, että
toiseen sitoutuva rakkaus on rakkauden syvin muoto ja elämän tarkoituksen kannalta oleellinen, ja jos se ei jollekin ole mahdollinen kuin tällä tavalla, niin sitten, että minusta olen vihkinyt yli 80-vuotiaita avioliittoon, ja Tapion määritelmällä sekään ei olisi avioliitto, koska siinä ei voi syntyä, no Raamatussa kyllä joskus syntyy siinäkin, mutta nyt lapsia, mutta senkin on ajatellut, että se on avioliitto ihan samalla lailla, ei yhtään vähemmässä mielessä kuin oma. Niin, siis se mun mielestä on hyvin olennainen kysymys, koska se on 10 käskyn laissa, se on 4. käskyssä, että kunnioita isäsi ja äitiäsi. No siihen on sisäänrakennettu se, että sen lapsen pitää voida tuntea se isänsä ja äitinsä ja kasvaa heidän hoidossaan. Eli kirkon tehtävä olisi mun mielestä puolustaa nyt sitä kaikkein heikointa osapuolta, eli lasta, eikä mennä niin kuin aikuisten romanttisten haaveiden ehdoilla. Kiitos. Okei, no sitten kummallekin. Jatketaan avioliittoteemassa. Pitäisikö kirkon luopua avioliittoon vihkimisestä, jos vaarana on kirkon hajoaminen sukupuolineutraalin avioliiton hyväksymisen seurauksena? No, sillä aikaa kun Riku miettii, niin mä voin sanoa, että mun mielestä ei pitäisi luopua, koska se kirkon vihkimys siis on hirveän tärkeä. Avioliitto, niin kuin Riku on tuonut esille, sehän on hyvin vaativa instituutio. Siinä on 2 ihmistä, mies ja nainen, jotka ei koskaan voi ymmärtää toisia. Siis oikeasti. Siis tavallaan voi ne niin kuin kuvitella. Mutta ne voi oppia siis juuri siitä tilanteesta, että se toinen ajattelee ihan eri tavalla. Siis tämähän oli niin kuin Dostojevskin idea avioliitosta. Siis Anna Dostojevska ja Dostojevskin vaimo on kirjoittanut kirjan. Hän sanoi, että Dostojevskin idea oli siis avioliiton, se suuruus on juuri siinä, että mies ja nainen ajattelee kaikesta eri tavalla. Ja se on siis se lahja siinä. Se on myös lahja lapsille, koska lapset silloin oppii sitä moninaisuutta. Minä jäin Anna Dostojevskaja, niin sanotko vielä Eli jos se rikkoo kirkon, niin pitäisi luopua? No siis ajattelen, että ylipäätään enää ihmiset ei oikein halua solmia avioliittoa. Saati se pysyvä niin kuin eli-ikäiseen rakkauteen kannattava liittositoutuminen, niin sillä on vähän tukirakenteita, niin ajattelen, että pikemminkin vaikkapa just sama sukupuolta olevien vihkimisen mahdollistaminen, jos me kyettäisiin ajattelemaan, että niin kuin kristillisen etiikan lähtökohta ei ole se, että minulle tulee vapaus valita, vaan se, että toisella olisi hyvä, niin jos me kyettäisiin ajattelemaan, että vaikka itse en näitä hyväksy, niin jos se jonkun toisen kristityn elämää tukee ja hän auttaa siinä, että hänellä on hyvä ja että hän pystyy sitoutumaan toiseen, niin solmikoot sitten avioliiton ihan samalla lailla kuin minun, että ei kaikki minunkaan perheestä tykkää. Kiitos. Rikulle kysymys. Itse saan todistaa yhden entisen lesbonaisen eheytymistä. Sain kuulkaa keskustelussa hänen eheytymisessään tukien. Hän sai löytää identiteetin, jonka johdosta löysi roogin vaimona ja äitinä. Esim. TV7 ohjelmassa Transformed monet entiset homoseksuaalit kertovat eheytymisestään Kristuksen avulla. Tämä on mahdollista tänäänkin. Onko luterilaisen kirkon sisällä mahdollisuutta käydä sielunhoitoa, jos homoseksuaali haluaa eheytyä? On mahdollista käydä sielunhoitoa, jossa mietitään, ihminen saa kertoa asioita ja rukkoilla, että Jumalan tahto tapahtukoon, mutta tiedän sekä ihmisiä, jotka just on kokenut, että eheytyy tuohon suuntaan ja kokenut, että eheytyy toiseen suuntaan, ja itse ajattelen, että jos ajatellaan, että ihmisen pitäisi olla, että vain jompikumpi on hyväksytty, niin silloin ainakin minun vähäisen asiantuntemuksen perusteella niin myös ruvetaan tekemään hallaa niin kuin väkivaltaa ihmiselle. Että se, en yhdellekään sano, jos se tulee niin kuin
etsimään itsensä. Minusta vaikka kauneusleikkauksissa on samaa kuin mitä me ihmiset kipuilemme, että minkälainen minun pitäisi olla. Sehän on hirmu vaikea kysymys. Ja niin kelpaanko minä tämmöisenä ja niin näin, että en voi sitä vastausta sanoa hänelle, vaan toivon, että hän on sinut itsensä kanssa ja niin rukoilen siihen hänelle apua. Mutta eheyty kumpaan suuntaan tahansa, niin on minusta hyvä. Niin mun mielestä siinä siis on tärkeää erottaa kaksi asiaa. Siis tuossa noin joku tämmöinen, siis jos me ajatellaan itseämme niin kuin, seksuaalisina olentoina, niin meihin jää kaikenlaisia vajavaisuuksia. Et se olennainen asia on mun mielestä se, että me ei luovuta siitä totuudesta. Et se totuus kuitenkin, ja se opetus, Raamatun opetus niin kuin avioliitosta ja siitä ihanteesta, mikä esimerkiksi Vuorisaarnassa Jeesus opettaa, niin sen me voidaan aina pitää silmiemme edessä, vaikka me nähdään, että meihin jää koko ajan. Siis nämä voi olla tämmöisiä ihan psyykkisiä vajavaisuuksia ja kyvyttömyyksiä, niin eli ne kaksi tasoa siis pitää niin kuin yhtä aikaa, siis sekä suhteessa muihin ihmisiin että itseensä, siis, että monen kantaa olettaa, että mä paranen kaikesta mun vioista. Se voi olla epärealistista, mutta se ei tarkoita sitä, että mä luopuisin siitä ihanteesta. Voisiko sanoa näin? Kiitos. Okei. No sitten vielä muutamia kysymyksiä. Onkohan tässä 4, joten vielä hyvin jaksetaan. Mutta Riku, vielä yksi kysymys sulle, ainakin mun tulkintoni mukaan. Joo. Ja ehkä jos tulkitsen tätä, niin tämä on ehkä ollut alun perin myös molemmillekin, mutta ehkä molemmat annatte tähän jonkun vastauksen. Mutta Jumalan pelko on viisauden alku. Pelkäätkö ohjaavasi ihmisiä harhaan tai kauemmaksi Jumalasta mielipiteilläsi? Minkälaista hedelmää valintasi ajaa näitä mielipiteitä tuottaa? Totta kai pelkään, niin kuin pappina mulla on ollut lähtökohta, että kumpa en veisi kenenkään uskoa sitten, jos pystyn niin kuin tavoitteenahan mulla on evankeliumin eteenpäin vieminen, ja sitten jos se ei ole minusta kiinni, mutta yritän toimia niin, että se tapahtuisi. Ja minusta niin kuin, mitä rippikoululaisille myös aina sanon, että miettikää mikä on toinen käsky, älä käytä väärin Jumalasi nimeä. Minun afganistanilainen kummipoika, kun hänen lapsuuden ystävä kivitettiin, niin sanoi, että hän menetti uskon, ja imaami sanoi, että tämä oli Jumalan tahto, niin hän menetti uskon islamin Jumalaan. Ja niin mitkä on, tai onko meillä se, jos me käytämme Jumalan nimeä, niin sitten se juutalainen viisaus käyttää Jumalan nimeä varovasti on hyvä, koska me saatamme sanoa, että Jumalan tahto on joku, joka on tosiasiassa meidän tahtomme. Ja niin kuin Huovisen katekismus sanoo, että jos käytät Jumalan nimeä toisen alistamiseen tai omien etujesi ajamiseen, niin se on toisen käskyn pahinta väärinkäyttöä. Ja niin siinä minusta meidän kristittyjen pitäisi olla tosi tarkkana, että näin ei toimita. Että emme käytä Jumalan nimeä semmoiseen, joka tosiasiassa on enemmän meidän tahto kuin Jumalan tahto. Ja saattaa olla, että viimeisellä tuomiolla sanoo, että käytitpä. Mulle siis itse ajattelen siihen. No siis tuossa epistolaiskirjassahan korostetaan sitä, että meidän pitäisi kaikin tavoin kasvaa kiinni Kristukseen. Eli että nythän se tasapaino voi tulla vaan, kun sanotaan, että hän oli täynnä armoa ja totuutta. Että siinä on aluksi se, niin kuin hän oli täynnä armoa ja sitten hän oli täynnä totuutta. Eli nämä kaksi, ja tässä järjestyksessä,
niin täytyisi olla yhdessä, ja siis täydellisestihän se toteutuu vain Kristuksessa. Ja varmaan me varmaan sitä aiheuttaa ihmisille, osalle ihmisistä, siis omassa epätäydellisyydessä aiheuttaa sen, että he voi menettää uskon Jumalaan. Siis juuri sen tähden, että ei ole sitä Kristuksen täydellistä armoa ja sitä täydellistä totuutta, mikä hänellä on. Kiitos. Kysymys kummallekin. Tässä on vielä 3 kysymystä kummallekin. Voisitteko avata transideologiaa? Mihin perustuu esim. Maailmankuva, historia ynnä muuta? Sellaista monesti transkeskustelussa puolesta vedotaan syntyessä epätyypilliseen biologiseen sukupuoleen, mutta tämä on todellisuudessa hyvin harvinaista. No siinä transideologiassahan, siis nyt täytyy ajatella sitä, mitä nykyaikana se on, kun lapsille niin kuin päiväkodista asti kyseenalaistaa, että onko he poikia vai tyttöjä, ja siis sukupuoli määritellään ikään kuin sen tunteen perusteella, niin me tiedetään, että tämä suggestiivinen vaikutus aiheuttaa sukupuolihämmennystä nuorissa. Mitä enemmän tämän tyyppistä ajattelua tuodaan nuorille, sitä useampi ihminen identifioituu jollakin tavalla transsuuntautuneeksi. Ja sitten, jos heidät saadaan vielä niin kuin johdettua näihin niin sanottuihin sukupuolenkorjaushoitoihin, ja sitten sitä kautta tuhotaan itse asiassa heidän seksuaalinen toimintakykynsä, heidän lisääntymiskykynsä, niin monet sitten taas 25-vuotiaina herää siihen, että he ei pysty enää perustamaan omaa perhettä. Tämä on semmoinen, voisiko sanoa, medioiden, niin kuin meidän aikana se on tämmöinen medioiden luoma, voisiko sanoa, viestintä, joka sitten johtaa nuorisoharhaan. Mutta siis traditionaalisesti, niin kuin siis muina siis pakanauskonnoissa, niin se on ollut se tapa, niin kuin tämä Mirka Eliade sanoo, että tämä androgyyninen pappi oli niin kuin pakanauskonnon ytimessä, ja sen tarkoituksena oli symbolisesti palauttaa kaos, erottelu ja vailla oleva ykseys. Siis erottelu ja vailla oleva ykseys, koska silloin kun ei ole mitään eroa, ei ole syntiäkään, eikä ole syyllisyyttäkään. Eli siis se on se uskonnollinen tausta siellä. Niin, minun itteni on vaikea ajatella, että olisi transideologia, koska se on tavallaan niin harvat ihmiset kuitenkin transseksuaalisia. Ja sitten ne tutut muutamat, keitä tämmöisiä minulla on, niin sitten veisaan mieluummin niiden kanssa virren, kun yritän miettiä, mitä heidän pitäisi olla tai näin, niin sillä viisi. Että en osaa, heillä on enemmän kannettavaa siinä kuin minulla, ja niin toivon vaan, että ovat sinut itsensä kanssa ja pärjäävät jotenkin elämässä. Kiitos. Okei, no sitten kysymys kummallekin. Mitä tarkoittaa älä tee sovintoa synnin kanssa? No mun mielestä se tarkoittaa siis sitä juuri, että hyväksyy sen pysyvän jännitteen, sen Jumalan lain ja mun todellisuuden välillä. Siis hyväksyy sen siinä mielessä, että ei hyväksy sitä mun syntiä. Eli tuossa on hyväksyä, että siinä on se jännite, että mun täytyy ikään kuin tunnustaa siis oma syntisyyteni niin kuin päivittäin Jumalalle, voisiko sanoa näin. Sen sijaan, että mä alkaisin selittää mun syntini, että ne onkin ehkä hyveitä. Menettää kyvyn katumukseen ja parannuksen tekoon, ja se, mä luulen, että se on meidän ja ihmiselle ihan yleinen asia, että paljon enemmästä meidän pitäisi maailma nähdä, minkälainen se on ja minkälaisia me ihmiset on, ja niin kuin kaikkien huomata, että on aika paljon aihetta katumukseen ja parannukseen ja uuteen elämään, mutta luterilaisena en mene tekemään listaa, että mitä se uuden elämän pitää olla, vaan kukin tekee sen parannuksen, minkä kokee, että mihinkä Kristus häntä velvoittaa. Kiitos. Ja
viimeinen kysymys kummallekin. Lue ilmestyskirja 22, jakeet 14 ja 15. Miten kommentoitte jakeita? Hei, 22 ja Jakeet 14 ja 15. Mä nyt otin, koska tein kirkolliskokoukseen aloitteen, että UT 2020 ja psalmit pitäisi hyväksyä rinnakkaiseksi niin, että niitä on mahdollista niitä tekstejä käyttää kirkollisessa toimituksessa, vaikka 92 käännös pysyisikin ensimmäisenä, mutta sanopa vielä ne jakeet. 14 ja 15. Tässä se on näin, että onnellisia ne, jotka pesevät vaatteensa. Heillä on lupa kulkea portista kaupunkiin ja syödä elämän puusta. Ulos jätetään huoripukit, noidat ja muut koirat, murhaajat ja epäjumalien palvelijat ja kaikki muutkin valhetta rakastavat. Minä Jeesus lähetin viestin viejäni ilmoittamaan tämän kaiken seurakunnille. Olen Daavidin juuresta kasvanut verso ja hänen sukua olen kirkassa aamutähti. En tiedä, onko se niin kuin, muuttunut olennaisesti. Mutta Lutherhan tosiaan ilmestyskirjaa, minulla on itselläni vaikea suhtautuminen sen takia, koska on niitä just mennyt lukemaan ensiksi teologiaa ennen kuin ilmestyskirjaa paljon, ja kun Luther, että pyhä henki ei ilmoita itsestään epämääräisin ennustuksin ja myyttisiin kuviin, vaan suorin sanoin ikään kuin, niin tämähän on johtanut kristiuskon historiassa niin villeihin, ihminen mielellään samaistaa sen nykyajan tapahtumiin ja niin villeihin tulkintoihin, että ja just, että Lutherilla oli myös se ajatus, että tämä itse asiassa vähemmän tuottaa hyvää kuin huonoa, että ei rakenna seurakuntia, kun niin innostuukin tämmöisestä, eikä siitä, mikä on Raamatussa selkeä. Mutta niin hänelläkään ei rohkeus riittänyt sitten, että ajatella, että se ei olisi myös kuuluva, ja ilmestyskirjassa on erittäin hienoja kohtia myös. Mutta että niin, se on yksi kuvaus viimeisestä päivästä, ja se Matteus 25 on toinen, ja niin luterilaisessa kirkossa aina se Matteus 25 luetaan niin tuomiosunnuntaina, ja tuota ei, että ehkä siinä on se, miten ne on priorisoitu meillä. Kiitos. No, mä näen tässä niin kuin sen ydinasian sillä tavalla, itse asiassa mistä mä puhuin siinä mun alkupuheessa, että on olemassa yhteys siis epäjumalan palveluksen ja sitten holtittoman seksuaalisuuden välillä sillä tavalla, että jos luovutaan tästä avioliittoinstituutiosta ja siihen sisältyvästä ajatuksesta, että puolisouskollinen elinikäinen avioliitto, jossa sitten ikään kuin se avioliittosuhde on tämmöinen kokonaisvaltainen antautuminen, joka perustuu tietyllä ystävyyteen ja siihen, että tehdään toiselle hyvää. Ja sen sijaan se seksuaalisuus on sellainen tapa, irrotetaan tästä pysyvästä yhdestä suhteesta, niin silloin se seksuaalisuus itsessään, se vähän kerrassaan tulee, niin kuin se menettää kokonaan siis ikään kuin merkitystään. Se tulee yhä merkityksettömämmäksi. Ja silloin käytännössä sitten ihmiset etsii siihen lisäksi jotain tämmöistä niin kuin hengellistä ulottuvuutta, ja siitä tulee sitten tämä tämmöinen pakana uskonnollisuus, ja nykyaikana niin kuin tämän esimerkkinä jotkut Aleister Crowleyn kaltaiset tyypit, niin ne etsi nimenomaan sen holtittoman seksuaalisuuden kautta, ne etsi yhteyttä henkiin, niin kuin tässä puhutaan näistä noituudesta. Eli noituus, holtiton seksuaalisuus, epäjumalan palvelus, ne kaikki liittyy toisiinsa. Et itse asiassa tätä kristillistä avioliittokäsitystä ei pystytä pitämään yllä muuta kuin perustautumalla siihen, että on olemassa kolmiyhteinen Jumala, Isä, Poika, Pyhä Henki, jotka rakastaa toisiaan ikuisesti, kokonaisvaltaisesti. Ja siltä pohjalta me ymmärretään, mikä se avioliiton tarkoitus on. Kiitos. Vielä kerta kielon päälle kysymys osoitettu herra Puhtille. Jos papin kanta on se, että hän ei siunaa homopareja tai opettaa sitä vastaan tunnustuskirjojen ja Raamatun valossa, ja sitten nämä ihmiset taas,
jotka eivät siitä pidä, valittavat siitä eteenpäin kirkkovaltuustoon, ja papille tulee siitä sanktioita, mitä ne sanktiot koskaan ovatkaan, niin miksi näin? Miksei voi kunnioittaa papin kantaa, joka on Jumalan sanan palvelija? Niin, itse ajattelen, että erilaisia mielipiteitä on ihan välttämätön olla, niin kuin tuo koko väittelyaihekin oli, olla seurakunnassa. Sitten tavallaan se kilvottelu on meille, että miten me voidaan kunnioittaa sitä, että toisilla on erilaista kantaa. Ja niin kyllähän siis minkä tahansa yhteisön, jos niin kun ihmiset käy toisiaan vastaan, niin on vaikea keksiä kovin tyylikästä ratkaisua, että miten tässä nyt mennä. Ja varmastihan noin niin kuin tulee Suomen Sionissa olemaan, ja niin varmaan siinä sanotaan, että voisitko miettiä, että onko tämä tosiaan niin kuin se evankeliumin tärkeä asia, josta haluat saarnata. Nytkin on ollut tilanteita siis vaikka, että mitä tahansa niin kuin ihmisryhmää vastaan, se voi olla niin kuin muukin ihmisryhmä, niin jos käy liian vahvasti, niin kyllä sitä tavallaan, että pitäisi keskittyä siihen, mikä on evankeliumi. Meillä saarnataan evankeliumista, eikä niin, taikka kullostakin evankeliumista. Ja niin, niitä joudutaan miettimään. Varmasti tulee puolin ja toisin papeiltakin tyhmiä mielipiteitä, taikka semmoisia loukkaavaksi tarkoitettuja mielipiteitä. Ja sitten minusta hyvä, että jos on niin kuin loukkaavaksi tarkoitettu mielipide kellä tahansa, niin siihen jotenkin puututaan, että voisitko jatkossa miettiä sanasi toisin, vaikka mielipiteesi onkin tämmöinen. Haluaako vielä Tapio antaa minuutin vastauksen vai? Niin, siis että tämä on juuri se ongelma, että käytännössä jos kirkkoon tulee ikään kuin nämä kaksi vaihtoehtoa, mitä piispat on ehdottanut, niin käytännössä se johtaa siihen, että tämä Raamatulle uskollinen kanta sanktioidaan. Eli ei se johda siihen, että siellä on kaksi vaihtoehtoa, vaan se johtaa siihen, että sieltä ajetaan käytännössä ulos ne, jotka sitten pitäytyy tähän Raamatun kantaan. No se voi sanoa, että nyt siinä kirjattaisiin kirkko laajan järjestyksen tasolle se, että tässä meillä kirkossa on kaksi erilaista näkökantaa, jolloin se vaatisi 3/4 enemmistön, että se muuttuisi, ja niin kuin 3/4 enemmistöä ei oikeastaan löydy mihinkään asiaan luterilaisessa kirkossa. Pitää olla tosi niin semmoinen siihen ehkä, että vastustetaan valtion rahoituksen leikkauksia, siihen löytyy 3/4 yksimielisyys. Mutta kiitoksia tästä osiosta ja seuraavaksi, ja kiitoksia ennen kaikkea arvon naisille ja herroille, jotka teille annoitte arvon herroille nämä kysymykset. Kiitoksia teidän antamista vastauksistanne, ja pastori Juhana Lalli saa sanoa sitten nämä viimeiset loppusanat. Olkaa hyvä. Kiitos, Jaakob. No niin, tämän illan jälkeen varmasti kaikille meistä on selvää tämä aihe, eikö näin? Mutta ei tarvitse siis olla. Tärkein on se, että tämä on haastanut ja vie meitä tutkimaan aihetta lisää ja saadaan tietoa ja innostutaan tutkimaan tätä aihetta. Vielä ihan loppuun lyhyesti. Haluan kiittää aivan teitä jokaista, että olette tänään tullut tänne. Erittäin mukava nähdä, että aihe on löytänyt teidät ja olette tullut paikalle. Kiitos teille ja iso kiitos tälle meidän työryhmälle, jonka palvelualttius on siis mahdollistanut sen, että me ylipäätään voidaan olla tänään täällä. Kiitos myös kristilliselle koululle näistä tiloista. Erityiskiitos tietenkin Riku ja Tapio teille, että ollaan saatu teidät tänään tänne.
ollaan nautittu tästä keskustelusta ja ollaan kyllä saatu varmasti paljon niin ajattelemisen aihetta. Ja se, mistä iloitsen tosi suuresti, on se, että te olette osoittanut sen, että eri mieltä olevina me voidaan tulla samojen pöytien ääreen, voidaan katsoa toisiamme kasvoista kasvoihin ja käydä rakentavaa, arvokasta ja hyvää keskustelua niin näinkin isoista kysymyksistä. Kiitos teille ja kiitos myös teidän kärsivällisyydestä. Te olitte valmistanut hienot esitykset meille, jotka me oltaisiin haluttu näyttää, mutta meidän laitteet, niille kävi tämmöiset. Mutta joo. Meidän työryhmä haluaa antaa teille pienen kiitoksen. Tiedetään, että te olette innokkaita teologian tutkijoita ja meillä on tässä tämmöinen Agricolan teologisen instituutin julkaisema pari vuotta sitten oleva teos, kevyt johdatus reformoituun teologiaan, hyvä iltalukeminen, otsikkona Jumalan armon kirkkauden ylistykseksi. Ja tämä otsikko on mun mielestä kuvaava, koska siksi me täällä ollaan. Me etsitään totuutta ja nimenomaan Jumalan ylistykseksi ja kunniaksi. Pidätkö hetken? Joo. Kiitos. Joo. Muutama käytännön asia vielä nopeasti, eli tallenne tästä debatista tulee myöhemmin, kun ollaan saatu se editoitua Uskonnon puolustus YouTube-kanavalle. Siinä menee ehkä viikko, 2. Mikä? Uskon puolustus. Mitä mä sanoin? Joo, pitkä ilta itselläkin. Uskon puolustus YouTubesta löytyy sillä. Ja kannattaa seurata meidän somea, Facebook, Instagram, sinne tulee myös päivitykset. Ja nettisivuilla, ja siellä nettisivuilla on nyt, kiitos Markulle, joka laittoi linkin, me halutaan kuulla palautetta teiltä. Siellä on nettisivuilla, etusivulla palautelinkki, käykää antamassa meille palautetta, anonyymiä palautetta siis, koska meidän tarkoituksena on, jos mahdollista vuoden päästä, järjestää taas uuden aiheen äärellä, uusi debatti, uudet keskustelijat. Me halutaan kuulla teiltä näistä käytännön järjestelyistä ja kaikesta, mitä te olette ollut mieltä. Tämä tila on meillä käytössä 21.55, eli käytännössä meidän pitää olla ulos täältä, kun hälytykset menee päälle kello 10, niin siihen asti iltapalaa on laitettu tonne. Olkaa hyvä, nauttikaa, jääkää vielä keskustelemaan meidän kanssa ja kyselemään. Meidän työryhmä. Meidän työryhmä siis pääosin kuuluu Jyväskylän reformoituun baptistiseurakuntaan, ja tämä on laadittu tämmöinen uskonpuolustusfoorumi, joka siis mahdollistaa tämmöisten niin kuin ajankohtaisten ilmiöiden ja teologisten ajatusten ja aiheiden äärellä niin kuin keskustelun, eli se on yksi meidän toimintamuoto. Okei, no niin, hyvä, että kuulit. Mutta joo, ei mulla enempää. Kiitos ja mukavaa illan jatkoa ja Jumalan siunausta teille kaikille.